Mika Autotalon Pelttari Vammalan Kukolai, ADR-koulutus Timo Kalliokaa ja isot kiitokset Tompalta. On pakko nostaa tää Mikko Rajalan eskortti esiin. Todella näyttävän näköinen eskortti. Ehkä vähän lähellä sydäntä. Sama vika. Ja siis eilen oli täällä yksi semmonen lämmittelyajo, jossa oli 2 vanhakoppasta ja 1 välikoppainen eskortti, niin ei siinä pystynyt muuta kuin ihaillen katsomaan. Jonkunnäköinen Ford-merkkinen sairaus se löytyy täältäkin. Aaltonen, Taipale, Lehtinen, Ylihellä, Rajala ja Pakkala on järjestys ja nyt järjestä lähdetään tuonne lisälenkille. Todella näyttävän näköisesti Miska Aaltonen tuo Datsuniin ja ei kerkeä. Aaltonen, Koli ja Lehtinen. Venäläinen ottaa tosi hyvän startin. Mutta katsoppa Lehtistä. Sitten katsotaan, miten tuo ensimmäinen muoto sekoittaa pakkaa. Ja venäläinen menee kärkeen, Haukka kakkospaikalle, Lehtinen on 3. Venäläinen sai tulla tosi hyvin nypyn jälkeen, kun Vaasurin täytteet menee aivan yli kovaa liimaa vielä. Siinä Kukkonen liimautuu venäläisen perään, niin enemmän lähdettyy sieltä älyttömän hyvin tuonne 3. tilanteen. Haukan autot, kun oli tuonne kakkospisteelle näköyhteys, mutta nyt lähtee Koli lisälenkki ja muut jatkavat rataa pitkin ja venäläinen, Kukkonen, Lehtinen ja venäläinen on varmasti sitä mieltä, että nyt pitää parantaa edellisen RX Mastersin sijoitusta, nimittäin Honkajoella hän oli toinen silloin Ulkopäin autocrossiluokassa Aatu Matikainen, mutta nyt alkaa olla Smurfi Datsunilla sellainen
Ja Aaltonen pääsee siitä kärkeen, Lehtinen kakkospaikalle. Putkonen jatkaa kolmantena, Koli nelospaikalla ja saako Haukka siitä? Haukka saa auton vielä liikkumaan, on viidentenä, mutta jääkö venäläinen siinä? Joo, Putkonen ei pystynyt kaikille. Aaltonen tuo jota 2 kierrosta on matkaa maaliin. Lehtinen on kakkosena, Kuri on kolmantena. Nyt käy Putkonen ajamassa tuon lisäleikki. Eli täällä otetaan kunnolla vauhti pois ja ollaan valmiita vaikka pysähtymään. Kuljettajat toki tuon paikan jo tietävät ja Oli menee aika leveä. Varsinkin tällaisen kelin, jos tuplakelta, niin silloin kyllä pitää ottaa pois. Siellä varsinkin Tuomas on vielä autossa kävelee pois. ja nyt on Putkosellakin ongelmia. Auto hyytyy tuossa ykköspisteen kohdalla. Kilpailija numero 46. Mustavalkoinen lippu. Lipun syynä on varomaton ajo keltaisen lipun vaikutusalue. Ja kyllä on, toi on mennyt todella märä. Rata se nyt ei ole mikään ympäri, mutta kun katsoit miten paljon nuo renkaat joutuvat auraamaan tieltä, niin ja muutoin tämä kilpailu keskiössä aika erilaisesti. Viskalla on jouduttomasti mukaan lisälehti vielä käymässä. Kaikki muut ovat sen käyneet ja nyt siinä on Lehtinen on aika lähellä Aaltosta. Kyllä tässä Aaltonen Lehtinen kaksikon välillä todennäköisesti toi korkein palkintopallipaikka jaetaan, mutta kumpi sen sitten nappaa? Ei ole ehkä Aaltosella tarpeeksi eroa Lehtiseen nähden lisälehtiä ajatellen. Mutta mitä sitä arpomaan, me tiedämme tämän lopputuloksen ihan kohta. Nimittäin kaivettu valmiiksi esille. Ja nyt lähtee Aaltonen lisälenkille. Pelottavan paljon Lehtisen auto savuttaa, mutta kyllä Lehtinen kerkee. Ja näin! Niko Lehtinen ottaa autocrossin. Päivän kolmas on numerolla. Korvasta korvaan. Älä suihkuta juosse! Hyvä.